Okay. Saatko sitä kirjaa jo kattoo? Kyllä. Mä sanon tosiaan oma toivottavasti. Aha. Paikana nimit on. Tää on vaan vitsi, mä löytänyt mitään mun hienoja vieraskirjoja. Tää on joku saakeli ikivanha. Pankaa molemmat. Yeah, now we write our names that we have been in here. And this is the book what they showed today, but okay. Kynä pitäisi olla. Kynä. Your camera holder. Okay. All these people are some kind of artist in here. Yeah, okay, we can. Do you like to see this book now? Oh. But I'm taking a video. Okay, but the man is in there, not in here. Se on se edellinen. Ai se on edellinen? Se on se edellinen. Joo joo, kiitos. Moi moi. Me jäämme jonnekin sinne. Joo, se ei ole. Ei Kari. Ne on mun hakeet kynä jostain. Kiva. Terveitä. Älkää siihen mennä, kun sun minä roija. Tää on meidän sämpyläpöytä. Vai niin. Hakekaa edellä. Me ollaan se sämpylä. Ota yksi huoli tästä. Moi! Saanko mä pitää mistä tämän päivän? Joo joo. Kari, tuutko sä tänne istuun meidän kanssa? Otas mua. Niin, tää oli ihan niin huono. Ei oo. Oh, okay. Auto on lähtenyt käyntiin. Tämä on laitettu kiertämään. Mitä täällä on lukea? Joku voi syödä se sämpylä. Täällä on yksi ylimääräinen.
Niin, sulla on hän. Sopii. No hyvä.